Hyvää huomenta. Pörssissä punottaa oikein kunnolla Venäjän hyökätessä Ukrainaan yön aikana. Klassiseen Anschluss-henkeen Itä-Ukrainan mupettiseparistialueet pyysivät apua Venäjältä, joka on aloittanut aggressiiviset toimet ympäri Ukrainaa. Virallinen tavoite Kremlin kaunokielellä on kuulemma demilitarisoida Ukraina, mutta Putinin todellinen riskinottohalukkuus on vielä sumuverhossa sen suhteen, kuinka pitkälle hän on valmis eskaloimaan konfliktia. Videon tekohetkellä uutisissa on pyörinyt kommentteja muun muassa ohjusiskuista. Pörssien heikko kehitys on saanut jatkoa indeksien laskeessa Aasiassa muutamia prosentteja. Kuten olen aiemminkin todennut, varsinkaan lokaalimmat konfliktit eivät yleensä heilauta pörssejä pitkäkestoisesti. Siksi lienee paikallaan olettaa, että Ukrainan konflikti ei ole suinkaan ainoa ajuri, vaikka se tietysti valtaa nyt kaikki uutisotsikot ja hyvästä syystäkin, vaan pörssehän painaa myös inflaation murheet, teknologiasektorin karhumarkkina, koronnostomurheet, YMS-riskit, mitä on käyty paljon läpi näillä viime videoilla. Itse asiassa teknoindeksin Nasdaq on painamassa viralliseen karhumarkkinaan, jos futuureihin on luottaminen, eli yli 20% korjausliikkeeseen. Toisekseen, nyt kun sota alkoi, niin tämäkin epävarmuus poistui pöydältä, tuleeko konfliktia vai ei. Pörsseillähän on joskus hassu tapa laskea ennen sotaa, mutta sen jälkeen raketoida. Näin kävi esimerkiksi, kun Irak miehitti Kuwaitin öljyiset alueet. Samalla hetkellä, kun Yhdysvaltojen johtama liittouma lähti myllyttämään Irakia ulos Kuwaitista, pörssithän ampasivat nousuun 90-luvun alussa. Öljystä puheen ollen maailmantalouden öljy, eli siis öljy, on kallistunut yli $100 barrelilta sen kallistuessa viikon aikana 10% sijoittajan säikähtäessä mahdollista disruptiota. Tämähän on se jarruriski, joka koskee koko maailman taloutta. J.P. Morgan Chasen kaverit varoittelivat, että öljyn raketointi $150 pysäyttäisi globaalin talouskasvun ja pitäisi inflaation yli 7%. Toisaalta on mielenkiintoista nähdä, miten Fed aikoo painaa eteenpäin koronnostoaikeiden kanssa, kun maailmantalous saa vastatuulta sieltä ja täältä, ja toisaalta jotain energiadisruptiota ei ihan nyt koronnostolla sinänsä ratkaista. Huolimatta synkistä uutisista käydään tällä videolla läpi pörssin yleiskehitystä, alkaen Jenkkilä megateknoista ja päätyen sameampiin vesiin, eli Helsingin pörssin pienyhtiöihin asti. Olen ottanut paljon yksittäisiä firmoja Applesta Nordea messiin, jotta kuulija saa laajasti kosketuspintaa sieltä ja täältä. Vaikka koko pörssin suuntaa ei kukaan osaa ennustaa ja märkää rättiä lentää naamaan siellä ja täällä, pitäisi osakepoimella olla nyt paljon enemmän harkittuja ostotilaisuuksia kuin vielä puoli vuotta sitten. Kiitos tässä vaiheessa videon katsomisesta, muista laittaa peukkoa ylös ja kommentoida, jos sopit jotain uutta ja viihdyit. Maailman seuratuina suurin osakeindeksi SP500, joka on rypäs osakkeita, joiden painokorissa määräytyneiden markkina-arvon mukaan, suvaitsi rikkoa 10% huipusta laskemisen rajan, jos liikkeet lasketaan päivän päätös lukemasta. Tätä pidetään sijoittajapiireissä jostain syystä korjausliikkeen rajana. Miksi juuri 10%? En tiedä, mutta näin on aina ollut ja näin on varmaan aina oleva niin kauan kuin osakkeet on relevantti asia meuhkata. Tällaiset 10% tai syvemmät korjausliikkeet ovat pörssissä täysin normaaleja. Ryan Detrickilla oli Twitterissä ystävällisesti tällainen taulukko, missä näkyy korjausliikkeet viimeisen reilun 40 vuoden ajalta. Tämä on 33. tällainen korjausliike. Mediaani, eli tyypillinen korjausliike on ollut syvyydeltään noin 17%. Hyvä uutinen on, että useimmiten pörssi on tuottanut voimakkaasti seuraavan vuoden sekä 2 vuoden aikana korjausliikkeen jälkeen. Tämä olisi kuitenkin turhan naivi tulkinta ilman lisää huomioita. Pörssihän tuppaa yleensä nousemaan yli ajan, ja jos tuotot dipistä lasketaan dipin pohjilta, niin ei ihme, että keskimäärin tuotot pohjilta on voimakkaita. Ehkä tärkein viesti jääkin siihen, että korjausliikkeet ovat normaaleja ja niistä on aina lopulta selvitty. Silti tuo otosmäärä on melko pieni ja kuten kuvasta näkyy, muutama kertahan on käynytkin niin, että osakkeet pannuttaa lähivuosina vielä reilusti lisää kunnon karhumarkkinaan. Kuten jo vähän vihjaisinkin, osakepoimijana keskittyisin enemmän mahdollisuuksiin yksittäisissä osakkeissa kuin koko indeksiliikkeisiin, vaikka totta kai on hyvä huomioida, missä kokonaisuus menee, mihin talous liikkuu ja näin päin pois, kuten immuuniteknosijoittajatkin on tänä vuonna saanut huomata, mitä käy, kun korot nousee. Ja sitä vartenhan näitä varttejakin tehdään. Sinua varten, hyvä katsoja. Finanssikriisin jälkeisen nousumarkkinan johtajia ovat olleet megateknot, josta puhun silloin tällöin näillä videoilla. Tämä joukko on noin 4. SP500 sen markkina-arvosta, eli porukan kurssiliikkeet heijastuvat indeksitasollekin melko voimakkaasti. Megateknot tekevät myös melkein 5. SP500 sen koko tulospotista, joten fundamielessäkin ne painavat vaakakupissa. Tämä on hieman kiireinen kuvaaja, mutta tässä on käytännössä SP500 sinisellä, Apple oranssina ja muut isot teknot eri värein, eli Amazon, Google, Meta, Microsoft ja porukan ehkäpä fundapuolelta kiistanalaisin körmy, eli Tesla.
Teslasta riitely sijoituskohteena on kyllä paras tapa pilata oma päivä, joten ei sen fundasta enempää. Onneksi maailmassa on yli 40 000 julkista osakeyhtiötä, joista voi valita mielenterveydelle leppoisampia osakkeita salkkuun. Takaisin asiaan. Kuten huomata saattaa, monet noista on liikkuneet aika lailla indeksin mukana marraskuun alusta alkaen. Otin tarkastelujakson marraskuun alusta siksi, että marraskuussa alkoi tämä laajempi korjausliike teknoissa, vaikka SP500 teki huiput tammikuun alussa. Erityisesti Tesla ja Meta ovat ottaneet pataan, Tesla kenties etukenoisen arvostuksessa takia ja Metalla on taas omia ongelmia, joista olen puhunut aiemmin näillä videoilla. On mielenkiintoista, ettei korjausliike ole levinnyt kenties kaikkien aikojen mahtavimpaan pörssiyhtiön Appleen vielä juuri lainkaan, vaan yhtiö killuu vajaa 3 biljoonan markkina-arvolla melko omassa arvokkaassa kategoriassaan. Yhtiön fundamentit ja kilpailuedut ovat jatkuvasti vain parantuneet. Itsekin sain juuri uuden iPhoneen töistä. Tosin samallahan se on tuosta porukasta hitaimmiten kasvava körillässä, eikä 26 PE-kerran hitaasta monopolikasvusta tunnu maailman parhaalta, joskaan ei ehkä huonommalta diililtä, jos uskoo nollakorkojen ikuisuuteen. Usko, mitä kiusoitellaan tällä hetkellä kyllä vauhdilla. Applestähän maksettiin ennen pandemian elvytyspustia 15 kertaa eteenpäin katsovan tuloksen verran. Onkin mielenkiintoista nähdä, leviääkö tämä korjausliike lopulta pörssin kuninkaaseenkin. Se voisi kertoa oikeasta sentimentin rapautumisesta. Arvosijoittajat, eli siis sijoittajat, jotka erityisesti painottavat osakkeiden ostamista reilusti alle niiden käyvän arvon esimerkiksi halpojen tunnuslukujen perusteella, tuskin ovat edes huomanneet pörssin heiluntaa tänä vuonna, kuten he eivät ehkä huomanneet tätä viimeisen 10 vuoden nousumarkkinakaan. Moni sijoittaja erehtyy luulemaan, että arvosijoittaminen on vain halpojen tunnuslukujen perässä juoksemista, mutta se on kovin pintapuolinen, joskin ehkä akatoimikoiden suosima tulkinta tästä varovaisuutta korostavasta sijoitustyylistä. Varovaisuus on muuten maksanut aika hyvin takaisin tässä viime kuukausina. Globaali arvoindeksi, eli indeksi, joka on rakennettu halvemmista pörssiyhtiöistä, on laskenut 2-3 pinnan vuoden alusta mitattuna. Sen sijaan kasvuyhtiötä painottava kasvuindeksi on dyykannut jo melkein 15 pinnaa. Arvon ja kasvun välinen mittely on tänä vuonna mennyt siis arvolle tähän asti, sillä mörniminähän on pitänyt salkuarvon paikallaan samalla kun kasvuosakkeista meistä jokainen on varmaan huomannut, miten se salkun euromäärä on huvennut. Mennään Suomeen. Suomalaisen arvosijoittajan perussapluuna, eli esimerkiksi ultrasuositut osakkeet Sampo tai Nordea ovat vasta värähdelleet vähän alas tänä vuonna. Helsingin pörssin yleisindeksi on laskenut jo yli 10% vuoden alusta ja tänään tulee varmaan lisää. Osinkotykki Fortum on sen sijaan ottanut 20 pinnaa alas. Yhtiöllähän on mehevä Venäjä-altistus, kun voimaloita piisaa rajan toisella puolella Siperiaan asti, mikä ei välttämättä nykyisessä maailmanmenossa ole pörssiyhtiölle mikään mitalli rintaan. Helsingin pörssin arvostus on valunut melko mukavasti viime viikkoina. Bloombergin datan mukaan pörssin 12 kuukautta eteenpäin katsova PE-luku on valunut alle 15. Totta kai Helsingin pörssi on todella keskittynyt, joten käytännössä tämähän on sama kuin toteaisi, että Nordeasta, Fortumista, Sammosta, Nokiasta ja Nesteestä koostettu koriosakkeita on halventunut. Yhtä kaikki, tämä taso on jo alle 10 vuoden keskiarvo. Toinen heikkous, mikä pitää ottaa huomioon kuitenkin on, että analyytikoiden tekemät ennusteet ovat vielä pandemian jälkeisissä euforia-höyryissä, joten ne voivat osoittautua talouden jäähtyessä vähän optimistisiksi. Ja kuten käppyrästä näette, ei pörssi mikään räkähalpa ole, kuten 2020 keväällä tai eurokriisissä 2010-luvun alussa. Sellaisista paikoistahan ne parhaat ostot tehdään oksennussämpärin vieressä, eli ei haittaa säästellä vähän sitä ruutiakin. Tulokset voivat heilua rajusti ja tulosennusteet voivat mennä syteen tai saveen, mutta mikä elää elämäänsä suhteellisen vakaasti on pörssin tasearvo. Ja osakkeen hintaa tasearvo on suhteuttava PB-luku. Jos miettii P- ja PB-lukuja, niin PE-luku on sisaruksista se, joka ryyppää ja bailaa ja joutuu kaikenlaisiin ongelmiin ympäri maailmaa reissatessa. Mutta toisaalta välillä rempaisee mahtavia menestyksiä työuralla laatikon ulkopuolelta ennen taas seuraavaa vaikeaa jaksoa elämässä, kun taas joudutaan kiipeliin. Se ei ole siis kovin luotettava tai helposti ennustettava. PB on sisaruksista se, joka lukee yliopiston ja päätyy pölyiseen arkistoduuniin loppujäkseen, elää samassa asunnossa ja katsoo samoja sarjoja hamaan tappien asti. Jos tätä vertauskuvaa jatkaisi, niin EV-Sales on sisaruksista kyllä se, josta ei puhuta perheessä tässä markkinassa ollenkaan. Koska Helsingin pörssi ei valitettavasti koostu pääomakeveistä teknobisneksistä, vaan raskaan sarjan köriläistä, on paljon dissattu PB-luku edelleen relevantti koko pörssin tasolla. Miettikää vaikkapa Nordeaa, joka tekee kirjaimellisesti rahaa lainaamalla rahaa. Tai Nestettä, jolla on valtavia, joskin hyvin kannattavia bioliitkujen valmistuslaitoksia, jotka imee pääomia sen eläinrasvan lisäksi. Tai Fortum, joka tekee rahaa pyörittämällä valtavia energialaitoksia, joihin pitää investoida massiivisesti.
Todella pääomaraskaita bisneksiä. No okei, on se PB vähän boomer-luku, mutta kukapa tässä nyt ei mieleltään vanhenisi ajan kuluessa. Helsingin pörssin PB on vajonnut juuri alle 2. Se on edelleen yli 10 vuoden keskiarvonsa. Mikäli Helsingin pörssiyhtiöiden oman pääoman tuottojen rempaisi itseään paremmaksi, ei ole oikein syytä, miksi tämä lukema pitäisi kauheasti yli 2 leijua. Helsingin pörssin isojen firmojen oman pääoman tuottohan on keskimäärin vain vähän päälle 10. Siitä vikkelä kuulija voi nopeasti miettiä, että yli 2 PB-lukemat tarkoittaisi karkeasti 20 P-lukua, mikä tuntuu korkeahkolta, kun ei meidän pörssiyhtiöt mitään Microsoftia kuitenkaan ole. Tässä mielessä pörssi ei ole edelleenkään halpa. Tästä päästäänkin ydinkysymykseen. Pörssi ja monet pörssiyhtiöt näyttää halvalta, jos tulevaisuuden tuloskasvuennusteet pitää paikkansa, mihin se halpa P-luku viittaa, siis mistä mä puhuin aluksi. Ja se on iso jos, koska viimeisen parin vuoden toimintaympäristö on ollut niin outo. Megaelvytyksen takia osalle firmoista on naurettavan iso myötätuli puhaltanut purjeisiin, toisille pandemia ja pullonkaulat ovat aiheuttaneet tolkuttomia ongelmia. On vaikea sanoa, miten maailma makaa, kun tilanne ns. Oikeasti normalisoituu, jos joku vielä muistaa, mitä normaali edes on. Tässähän mennään vauhdilla pandemia-ojasta suoraan geopoliittisen kriisin allikkoon. Inderesin analyysiseurannassa on nyt 138 firmaa. Näiden mediaani PE, eli siis se keskimmäinen, on osakevertailun perusteella vuoden 2022 tuloksella päälle 15. Vuoden 2023 mediaani PE on alle 14. Otin muuten negatiiviset luvut sekä yli 200 lukemat pois hämäämästä, eli jos lataatte nuo ennusteet itse Exceliin, älkää ihmetelkö, miksi laskelma voi heittää ihan pikkusen vaan. Ja hoitti juuri pari päivää sitten meidän analyytikko Atte Riikolan kanssa Leukojamme Inderesin toimiston keittiössä, että meidän seurannassa olevat firmat eivät kokonaisuutena näytä edes niin kalliilta. Nämä luvut eivät kuulosta kohtuuttomilta, ottaen huomioon etenkin sen seikan, että jos jonkinlainen osa Inderesin seuraamista firmoista on pieniä pörssiyhtiöitä, jotka on kasvumoodissa, eivätkä edes optimoista tulosta. Osinko tuototkin on 3-4 pinnaa lähivuosille, mikä voittaa edelleen pankkitilin koron mennen tullen. Mutta jotta pörssi olisi oikeasti halvan puolella, pitää ennusteiden pitää kutinsa edes sinne päin. 15 mediaani PE tarkoittaa, että puolet filmoistahan treidaa vielä halvemmilla kertoimilla. Joukossa on aina arvopommeja odottamassa onnetonta osakepoimijaa, mutta ihmettelen aidosti, jos sijoittaja ei löytäisi nykypörssistä hyviä osakepoimintoja vuosien tähtäimillä. Muistakaa toki myös, että monet sykliset firmathan näyttää petollisen halvoilta hyvässä syklissä, kun taloudessa menee lujaa, joten jos tai kun talous jäähtyy, niiden tulokset rumentuvat nopeasti. Toisin sanoen, laatuun panostaminen ei ole pahitteeksi ja miettikähän sitä tulostasoa yli syklin. Jos katsoo meidän analyytikoiden suositusjakaumaa, niin sekin on vallan optimistinen. No okei, taas joku nojatuoli-analyytikko voi heittää skeptisen kommentin, onko tuolla vähän hybristä seassa, mutta käsittääkseni enemmistö meidän suosituksista on kuitenkin osuneet suht oikean yli ajan. Ei toki aina, mutta yleensä. Lyhyellä välillä pörssiindeksit voivat heilua minne sattuu ja lasku jatkuu. Kuten viime videolla totesin, klassisia koko vartalokapitulaation merkkejä ei olla vielä nähty pörssin tasolla. Kukaan ei tiedä, mikä Ukrainan sodan lopullinen luonne on ja sen kestoon. Voi olla, että inflaatio tuhoaa finanssiomaisuutta vielä oikein kunnolla. Silti pitkässä juoksussa osakkeet ovat juuri niin hyviä sijoituskohteita kuin niiden takana olevat bisnekset on. Meillä on pörssissä huippukasvuyhtiöitä ja vakaita osinkotykkejä ja samalla monet osakkeet ovat laskeneet jo rajusti. Se tarkoittaa, ettei korkea hinta pilaa tuottoja samalla tavalla kuin puoli vuotta sitten, kun en ainakaan itse keksinyt oikein mitään järkevää hintaista ostettavaa ja pidin sitä karhuakin näillä videoilla esille. Nyt sijoittajat kohtelevat monia osakkeita kuin romua kaatopaikalla, mikä antaa keräilijöille aina mahdollisuuksia. En siis kannusta ajoittamaan markkinaa, se on tosi vaikeaa, vaan selaamaan osakevertailutyökaluja ja etsimään salkkuun laadukasta täytettä. Sieltä löytyy varmasti jokaiselle sijoittajalle jotain. Ja pitkäjänteiselle säästäjälle lisälasku tarjoaisi todennäköisesti entisestään ostopaikkoja, kunhan hajauttaa ne ostot fiksusti ajallisesti. Inderes.fistä löytyy tänään muun muassa Fortumiin liittyen kommenttia Uniperin tuloksesta, joka oli jälleen kerran hyvinkin epäselvä ja monimutkainen mekkala, kuten Juha kommentoi. Sillä löytyy tietysti Marinen Makro ja Fellow Financesta analyysiä. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.